No niin, moi! Se on Aavikkokaa pelailee täällä, moi! Ja tänään oli tehtissä tämmönen eksoottinen nimukka, joka on limonaadi ja harvaammin tekemä ja vadelma salmiakki. Ja tosiaan tätä on vain rajoitetun ajan myynnissä. Tuolla näkyykin, että Ammo Veen lukeekin tuossa ja pääkaupun kuvia. Tää kaikkia siinä on. Mutta joo, innolla ootan mille tuo salmiakki sinne maistuu. Joo, eikä nyt vaan avata. No niin, ja nyt kaivetaan tätä. Ihan tulee mieleen joku... Tulee mieleen joku... Semmonen... Kun tuota kaato, niin semmonen joku vitamiinijuoma. Ja haju on tosi salmiakkimainen ja... Joo. Ja vadelma. Eiköhän nyt maittaa. Salmiakki tulee heti pintaan. Heti tulee tosi voimakas. Salmiakki. Ja joo. Ja vadelma tulee siellä ikkä pikkasen. Mä luulin, että tämä olisi ollut toisipäin, että vadelma olisi tullut enemmän, mutta... Tuleekin salmiakki. Joo, ja eikä nyt vain tehdä vielä alkosta tähän loppuun, eli pullolle annetaan pullolle 4/5, koska ihan hieno tuommoisen pääkallinen. Sitten väri, sille annan jopa 5/5, koska hyvin laitettu tuommoinen vähän tumma violetti ja maku. Maku on kyllä. Annetaan 5/5 tai jopa 6/5. Joo, ja enkä mä muuta. Tykkää videosta ja tilaa kanava sekä heitä testiehdotuksia alas. Ensi kertaa. Moi moi. Ai niin, ja tätä saa myös ainakin Lismasta ja Oulun Valkean herkkukaupasta.